Moikka YouTube! Okei, tänään on siitä erikoinen päivä, että aion tiedoittaa sellainen, että nyt sain viimein nettisivuni valmiiksi. Elikkä nyt minulla on nettisivuni valmiina. Ja niitten täällä minun nettisivuilla siellä pystyt katsomaan minun videoita, kirjoittaa palautetta, kysyä vieraskirjassa jotakin, katsoa koosteita, joita tulee joskus pienemmän niitä kohtauksia, tulee vähän infoa minusta. Sitten täällä on aina välillä kysely tuolla alhaalla ja muuta tällaista, ja täältä saa sitten tietää, että kaikkia milloin tapahtuu mitäkin. Ja logon tein itse, että jos siitä sen haluatte tietää. Sitten samalla tiedotan myös Facebookista. Että siellä Kaasiknoopilla siellä on sitten linkki sinne sivuille. Ja nyt täällä on myös siitä sille, että nyt on Facebookkikin, niin voitte sielläkin tykätä ja lukea sieltä uusia juttuja, mitä aina tapahtuu. Sitten minä ilmoitan vielä pari juttua. Joo, painottavat tai YouTube uuvistu. Joo, ja tässä nyt minun pitää kertoa, että noivaks temppu, eli Prefoar of the Neck, Othertic ja Tyymäki Karsik, niin ne pätkii tosi paljon. Ja valita sitä ne pätkii sen takia, että ne on kuvattu hienokäyttöön kännykällä ja ne lähetettiin Bluetoothilla. Joten se Bluetooth siinä aikana ne meni ihan surkeaksi. Sitten kohta on 15 tilaajaa, täällä nyt on 13. Kertokaa kaverein, tulee pian kaikkea hauskaa tänne YouTubeen. Keksin sitten jotakin. Eiköhän se olla aika pitkälti tässä. Muista käydä YouTube-sivuilla, tehdä kaikkea hauskaa ja kysellä ja sellaista. Ja mäpä taian tästä ruveta tekemään uutta videota. Rupean tekemään uutta videota. No se on moro.